jälistä päin, se oli västi lentävää. Tules ketään mieleen? Katoin ihan samaa meidän. Kerran alas toi hyppyriin ja... Vähän tulee ikävästi toi jarrutuspaikalle toi jää. Mitä otetaan jääkin pohjaa? Niin se on. Harvoin kun se ei oo suoraan jäänyt. No kun mä etin tätä. Suorituspoikka. Joo. Siitä vaan! Joo, Tomikin meinasi tuossa puussa äsken, että ihan hyvät toi. Höpö höpö. Onko käynyt lapioimassa tän vai? Syventänyt. Ei oo paha. Ota video. Menekö? Ei pitäis mennä. Äänitehostot renkaissa. On siinä loivempiakin liukaskin tietysti nyt. Pääseekö tästä vielä uudestaan liikkeelle jostain? Tässäkö Tomi oli hyvä pito? Tää nurmikolla on vähän pitoa joo. Niin. Mene. Niin paljon, että olisi liikkujen päässä. Ah! Se on ihan jyrkkinen vielä. Niin tekee. Sehän sitä nyt